No niin, terve taas täältä Kampista ja Vaalimökiltä Narikka-torilta. Sää on kuin morsian vaihteeksi. Täällä on kova kuhina ja paljon porukkaa. Sen takia olen täällä joka päivä. En lähde kiertämään, koska aika on niin rajallinen, niin minnekään muualle. Olen päättänyt, että pidän asemapaikkaa täällä Kampin Narikka-torilla ja olen täällä joka päivä iltapäivisin ja huomenna meillä onkin vähän parempi tempaus täällä. Tulee kaiuttimet ja mikrofonit ja keskustellaan vähän kovempaa ääneen täällä. Tulee AD-nettiradion Juha tänne ja haastattelemaan ja aiotaan puhua muun muassa mun ykkösteemasta eli sananvapaudesta. Sananvapaushan yritetään paraikaa viedä Suomesta säätämällä kaikenlaisia vihapuhelakeja. Näitähän on tentattu nyt noissa vaalipaneeleissa kaikilta ehdokkailta, että yritetään ohjata nämä puheenjohtajat ja muut edustajat, että säädettäisiin Suomeen joku uusi vihapuhelaki. Semmoinen kun säädetään Suomeen, niin sit onkin kaikki mennyt jo. Sen jälkeen ihmisten vaikuttaminen sosiaalisessa mediassa on loppu täysin. Ja tämän jälkeen pääsee vaan ääneen nämä viralliset mediat, isot mediat, valhemediat. Niin mihinkään muuhun ei ole enää asiaa. Eli he yrittävät monopolisoida tämän tiedottamisen. Jos ihmiset jotakin omaa mielipidettä aikovat internetissä laukoa, niin siinä on hyvin pitkälti sit vaarana se, että jengi istuu käräjillä ja sinne onkin sit pitkä jono. Mutta tosiaankin huomenna kaikki tervetuloa kello 13 tänne mökille. Silloin päästään ääneen. MV-lehden entinen perustaja eli minä. Sitten kun mä olin poissa, niin silloin oli Juha MV-peräsimessä ja molemmilla on aika hyvä perustuntuma niin sanottuun sananvapauteen, mitä Suomessa ei ole. Ja sitä yritetään viedä vielä entisestään pois. Eli huomenna kaikki tervetuloa kello 13. Jotakin karkkiakin on varmasti tarjolla ja tietysti tämä meidän vaalikoira on aina mukana mulla, joka on aina ollut mukana muutenkin joka paikassa, niin nyt se on sitten täällä tavattavissa myöskin. Kiitos kaikille. Moi moi!